Moikka! Ja tuossa LPS Angel taas jälleen kerran täällä. Ja tosiaan, tällä videolla, tää joka on siis mun elämäni ensimmäinen pelivideo, jossa mä pelaan Movistar Planettia. Kyllä. Ja no, mä pelaan siis puhelimella ja ihan ekana mä voitais mennä kahvilaan. Mä siis kuvasin äsken kanssa, mutta se meni vähän pieleen. Tää mun editori ei sit ladannutkaan sitä. Mä oon snakkikahvilassa, sanoinko oikein, en tiedä. Ja no, tää mun puhelin on sit latauksessa, mä en tiedä mitä tästä tulee. No, tää on aika tylsää, joten mä ajattelin vähän laittaa jonkun viestin tänne vaikka, että no, ihan perus. Moi. Joo, mä tiedän tosi outoa, että laittaa vaan tälleen moi. Kukaan ei tiedä kenelle sanoo moi. No, mä sanoin niille kaikille myös. Okei. Ole sitten mun kaveri. Aika okei. Okei, se siis meni rantahuoneeseen. Täällä on niin tylsää, että mä en edes Juu. No. Laita viestit. Onko se yksi? Kytke laturi. No mutta kun se on laturis. Ei, mitäs toi? Joo. Oi, moi moi moi. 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 Mä oon siis jossain ihan random ryhmässä. Moi myrkkäveli. Täällä niinku tyypit sanoo vaan moi. No. Laitaks mäskin sit moi? Moi. Okei. No. Joo. No. Mitäs mä voisin tehdä? Mä menisin shoppailemaan. No. Tavaroita. Mulla ei niitä paljon. Ja nyt tää alkoi laki taas, et niin kiva. Lahjapaketti, so fun! Mä sain 40 famea ja 5 euroa. Ja paljon. Mulla on just tohon rahaa, mä oon köyhä. Mä oon niin köyhä. Tohonkin mulla on rahaa. Vaikka mä en tiedä mitä mä teen tuolla. Se tunne kun sä et keksi mitään. Ota tuokin lahjapaketti. Ihmetyyppi kun en edes näe vittu lahjapaketti. Taas 40 famee. Ellas kattonut kuinka paljon rahee, mut famee, rahee. En oo sanonut mitään. Ei oo rahee. Okei. Sori, toi jää, kun mä katsoin, minne tää meni.
pelit. Mä voisin mennä vai tonne. Sori kun tää video on näin tylsä, mutta en mä keksi tää mitään tekemistä. No, en minä tiedä. Tuo. Mä olisin ite ottanut noin. No, tuo. Toi. No on toi kyllä. Se on hienompi. Toi. Tää kysyy mut näistä samoja kysymyksiä. Anna kuorma. Ei, kato, ei. Tässä on vaikea. Mä ottaisin itse tonne oikeamman puolimmaisen. Tai en mä tiedä mihin. Onks se toi? Ei. Mä oisin ottanut to. Kai toi. Paituli. Kun Kitty Cat vai ihana? What? Onks ton nimi oikeesti Kitty Cat? Kun ei oo. Joo, ei. Tuo. Oikein. Tuo. Mä halusin ottaa ton näköinen, se on ihana. Nyt tuli muuten paha. Mä tiedän, se on kuitenkin toi tyttö, mutta en mä halua olla ton näköinen. Tyttö. Toi. Oikein. Kato Fame! Noi housut, ne on kivat. Noi housut. Noi housut. Okei, tää on tylsä. Hei, mä saan 100 Famea, jos mä saan toi tyttö. Sori kun tää video tulee tälleen aika myöhään, mut... Kato, ei ollu! Hat. Tuo. Taas Fame! Rahe! Fame! Paita. En mä tätä ikinä päässyt läpi. Nyt mä tajusin sen. Et niinku sä saat 100 Famea, tai niin, Famea, ja se niinku tolleen joo. Ja mä olen tyhä. Ja taas saa uuteen, niin ei ole laturissa kyvi. Joku on laturissa. No tuo. No niin, mä en jaksa sitä. Mitä mä voisin tehdä? Voisin mennä taas viestittelemään tyypeille. Emiliina. Moi. Se ei oo vastannut mulle. Moi. Mo. En mä tiedä. Ei. Mitä mä laitan sille? Mitä teet? En mitään. Kuitenkin tyyliin. Mä täällä vaan pommita sitä mitä viestiä, mutta se ei ikinä vastaa mulle. Niin. Joo. Mitäs? No mut... Tää video oli sit kai tässä ja no... Kommentoikaa tonne alas, mitä pidätte mun muista hyvin tylsästä Movistar Planet videosta. Ja no... Kommentoikaa alas, että tonne, että haluatteko näitä videoita lisää, koska niin. No mut... Se olisi moikka!